Teoksen nimi on Compassion Makes You Beautiful, vapaasti suomennettuna Myötätunto tekee kauniiksi, ja sen tekijä on Susanna Selin. Suuren valokuvateoksen valmistumisvuosi on 2021. Tekniikkana on pigmenttivedos valokuvapaperille. Tammilista, suluissa ääni. Pystysuuntaisen, suorakaiteen mallisen teoksen korkeus on 165 senttiä ja leveys 107 senttiä. Teoksen ylä- ja alareunassa on kapea vaakasuuntainen tammilista. Teoksen pääelementti on naishahmo, joka on kuvattu selin meihin ja on erikoisessa ylösalaisessa asennossa pöydän päällä. Kuvan alareunassa neliskanttisen pöydän peittää kauttaaltaan valkoinen liina. Taustalla, hahmon yläpuolella ja ympärillä on valkoista seinää. Kirkas valkoinen valo osuu erityisesti hahmon selän muotoihin ja seinään hahmon takana. Teoksen värityksen yleissävy on puuterimainen. Teoksen pääelementti, ylösalainen naishahmo, on vaakasuunnassa katsoen teoksen keskellä. Hän on pituudeltaan noin 1/3 teoksen korkeudesta. Hän asettuu kuvapinnalla teoksen alapuoliskolle. Pöytä teoksen alareunassa on noin 30 senttiä korkea. Kun valokuvaa katsoo ensi kerran, niin aluksi on vaikea hahmottaa naisen asentoa. Miten päin hän on kuvassa? Tarkemmin katsoessa selviää, että hahmo on ylösalaisin hartiaseisonnassa. Hänestä näkyy selkä, takapuoli, hartioita ja olkapäät. Jalat ovat pääosin taittuneet piiloon hahmon selän taakse, vain reisiä näkyy hiukan. Hahmon selkä on paljas, takapuolen peittona on lähellä ihonsävyä olevat ohuet, shortsimalliset alushousut. Olkapään kohdalla pilkottaa hiukan haaleaa tatuointia. Kuvan etualalla oleva pöytä kapenee syvyyssuunnassa kohti valkoista seinää. Pöydällä oleva liina on hieman rutussa siitä kohtaa, missä hahmon hartiat osuvat pöytään. Pöydän ja hartioiden väliin muodostuu kapea varjo. Taiteilija kertoo. Näyttelyssä eri tekniikoin, eri materiaaleille toteutettujen valokuvien riisuttu kuvakieli muistuttaa kompleksisen luontosuhteemme problematiikasta. Häpeän ja rakkauden tuntemukset sulautuvat yhteen suhteessa meitä ympäröivään todellisuuteen. Luonto koetaan feminiinisenä ja haavoittuvana tilana.